Okei, siinä joo. Lähdetään katsoa toi läpi. Eli jos käydään noita laskusääntöjä, mitä äsken teoriassa kelattiin läpi, niin tässähän käytetään juuri tätä. Ensinnäkin, että me saadaan jokainen termi erikseen integroida näistä. Ei sitä nyt kannata kirjata niin, mutta noin niin kuin päässä se homma teillä tapahtuu sitten. Sitten siellä on näitä vakioita, vakiokertoja, nelonen, vitonen. Ne saa ajatella siitä tavallaan ulos siitä vastauksesta ensin. Ja sitten yksi vakio, joka pitää integroida siellä, 7K-vaki. Lähdetään nyt miettimään tätä ihan kaavamaisesti. Eli tuossa on toi nelonen ekana. Vakiokertoja, se on siinä vastauksessa varmasti kertoo. Sitten mä lähden miettimään vaan tuon x toisen integroinnin, että miten se tapahtuu. Mutta täältä katsotaan tätä, kun hetki, jos vaikka siirretään rinnakkain tuonne tuon. Eli käytetään tätä x toiseen. N on 2, eli tähän tulee 1/2+1. No, mä otan vielä ihan tälleen. Mutta terävimmät tyypit siellä varmaan voi sitten laskea päässä valmiiksi, että mitä on 2+1 ja mennä eteenpäin. No sitten tänne tulee eksponentiksi tuolta kysymyksestä eksponenssin 2. Eksponentiksi tulee 2+1. Mä oon itse aina tykännyt derivoinnista ja integroinnista, kun niissä ei tarvitse niinku ajatella, niissä ei tarvitse ajatella eikä juurikaan osata mitään, että kaiken pystyt sieltä maalin kaavoista myllyttämään. Ja ei niissä niin kuin hirveästi voi tehdä virheitä tämmöisessä mekaanisessa derivoinnissa tai integraatissa. No siinä on taas vakio, vitonen, kertojana. Ja se jää siihen vastauksen kertomaan. Ja sitten saadaan integroida tätä x erikseen. Ja se on niin kuin x-potenssi 1 käytännössä. Tuolla on ykkönen eksponenttina, vaikka sitä ei näykään, niin silloin tämä lähtee tästä, että 1/1+1. Ja täällä x potenssi 1/1. Ja sitten tuo vakion integraali on vakio kertaa x, koska on varmasti 7x. Derivoitut on saatu pelkkä 7, ja sitten se integroimis vakio 7 perään. Sitten loppu on pelkkää sieventämistä. Kynällä ja paperilla niitä rutiinitehtäviä. Murtolukua kerrotaan yläkertaan, tuonne tulee nelonen ja tuosta tulee varmaan sitten kolmonen ja tuo pyyhitään pois tuosta ja tuosta tulee 2+1, niin se on suurin piirtein kolmonen sitten. Oho. Tuksista. Taas kerrotaan tuonne yläkertaan toi vitonen. Tänne tulee kai 2, tuonne 2 ja siinäpä se onkin sitten. Tämmöistä hommaa. Esimerkki 2, jos katsotaan vaikka jollakin mulla aakkosellakin vaihteeksi, kun tulee x, niin integroin vaikka kaikki tämä täältä. Ja nyt se ei varmaan. Keksitään jotakin muuta sinne. Katsotaanpa miten murtoluvut reagoi sitten tähän. Voihan täälläkin olla murtolukuja. Tosiaan joku toinen aakko, vaikka S. Tässä on se derivoitu vakio, anteeksi muuttuja, niin sitten kuitenkin integroja äässä suhteen, että tämä on mainittavalla komennossa. Joo, ja ruvetaan katsoa, että miten tämä. Eli se on tuo 1/3, niin se jää varmaan vastaukseen, sitten hengailee, sitten suuruusmerkki tuolta. Sitten
tuossa S-potenssin 6, S-kutonen 1 per 6 plus 1, 7. Näin lankaavumaisesti myönnytetään uusi eksponentti on 6 plus 1, eli 7. Plus, tuossa ei ole mitään, se menee suoraan tällä S-potenssin 3, 1 per 4. Uusi eksponentti on pykälää suurempi kuin integraali 3 plus 1, 4. 7 tuossa hengailemassa, eli se vastauksenkin hengailee, kun se kertoja. S-potenssi 1. S-potenssi 1, eli 1 per 1 plus 1, 1 per 2. S-potenssiin 1 plus 1, 2. Ja sitten tuo 4, 4x. 4s, anteeksi. A plus, plus c. Ja sitten vaan siellä ennettää. Oh, se tuli ihan väärän paikkaan. Murtoluvun kertolasku. Ykköset kerrotaan keskenään 1, 3 kertaa 7, 21. Tuonne. Tuossa ei mitään, tuolla tuo kertaan tuo 7 tuonne yläkerttaa. Ja siinäpä se onkin sitten. Ei tässä tämä kummempi auta tässä esimerkkeissä.